yhdestään satsi. Yksi satsi vaan, sit saatat fyrkatella, et mene. Jos sä haluat lähteä, mene. Tää on sulla. Halo? Krista. Sun pitää lähteä pois sieltä. Älä sano sille Jontulle mitään, mutta nyt sun täytyy lähteä. Sano sille, että menet käymään vaikka kaupassa, mutta nyt sun pitää lähteä pois sieltä. Äkkiä. Okei. Tuo se on. Tuolta se haju tulee. Joo, kiitos. Laittakaa vaan ovi kiinni. Siellä lappaa niin epämääräistä porukkaa, että teidän olisin kyllä varoillani. Kiitos. Poliisista